Morjesta, morjesta. Iloista perjantaita ja alkavaa viikonloppua. Ja viikonloppu tietää myös paljon liigapelejä. Ajattelin tästä mainita eilisestä. Ensin olin hiukan väärässä, kun ajattelin, että Tappara vie mennen tulle, mutta peli päättyi Ilvekselle 3-5. Eli se oli melko viihdyttävää ja vauhdikasta kiekkoa. Molemmilla oli hallintajaksonsa sun muuta, mutta Ilvekselle erittäin tärkeä derbivoitto, koska heillä myös ollut tappioputkia siinä alla. Toi oli hyvä homma ja myös hyvä homma kaikkien muidenkin kannalta, että kärkihän tasoittuu, kun Tapparakin vähän häviää pelejä. Ilves nousi siinä sarjan kakkoseksi ainakin väliaikaisesti, kun voittivat, mutta heillä on myös niitä pelejä pelattuna jo paljon enemmän. Mutta joka tapauksessa on mielenkiintoista nähdä. Antti Pennanen on nyt virallistettu Leijonien valmentajaksi, joten Pennasen kausi jää Ilveksessä joka tapauksessa tähän, niin aika näyttää, että kestääkö se kauden loppuun asti vai ei. Ja onko millainen Pennasen kiinnostus tuohon Ilves-projektiin nyt pysyy tämän tiedon jälkeen, niin minusta sitä on mielenkiintoista seurata. Joka tapauksessa tänään minun joukkue pääsee myöskin pelailemaan Ilvestä vastaan Nokia-areenassa. Ilves on pelannut paljon enemmän, joten vähän siellä voi jalka painaa, mutta erityisesti en usko, että se niin hirveästi siinä näkyy tässä vaiheessa kautta. Voi toki näkyä, katsotaan. IFK on pieni suosikki siinä kertoimien mukaan, mutta erittäin pieni. Ja Nokia-areenalla ei olla vielä voitettu. Nyt lähdetään sitä voittoa hakemaan. No okei. Jälleen kerran. Näinhän mä sanoin jo viimeksi, kun Tapparaa vastaan lähdettiin pelaamaan. Ei tullut voittoa, ei. Se oli lähellä, mutta IFK kusi sen lopussa. Niin jos nyt tänään sitten asia hoidetaan kuntoon ja puretaan se kirous. IFK on kuitenkin 4 ottelun voittoputkessa. Toki niistä 2 jatkoaikavoittoja, mutta kuitenkin 4 ottelun voittoputki. Tänään toivon mukaan se kasvatetaan 5. Odotan aika tiukkaa peliä ja tästä sanon, että rasti, risti on tulos, eli tasapeli ja jatkoajalla IFK:lle. Se on minun veikkaus tähän näin, että 2 pistettä voitto otetaan jatkoajalla. Kelpaa kyllä varinaisellakin, mutta tärkeää olisi saada nyt se Helvekon Nokia-areenan kirous murrettua. Nyt siihen on jälleen mahdollisuus ja minä menen paikalle ja tulee totta kai sitten pelipäivä live ja sun muuta. Huilietu, pieni sellainen, on nyt sitten IFK:lla, jos sitä voi eduksi sanoa. Mutta kuitenkin hyvin pieni. Ja sitten tähän tietysti vielä heitetään nyt nämä veikkaukset. Mulla ei ole ne veikkaukset niin kovin hyvin mennyt, että laskennallisesti jossain siinä 50% korvilla ollaan, mutta ei niin kuin mitään semmoista erityistä tietoutta tässä ole ollut, että ei välttämättä ei ehkä mun vetovinkit ole niin hyviä kuin monen muu, mutta tästä saa silti ottaa. Kyllä ne joskus osuu. Tänään on paljon pelejä, eli Ilves IFK, siihen mä tosiaan sanoin sen. Rasti jatkoajalla IFK:lle 3-4 lukemakin vielä siihen. Ja sitten muut pelit. Kalpa JYP 1, Kalpa voittaa. KK Lukko 2, Lukko pesee KK:n vieraskentällä ihan selvin lukemin. Kärpät Saipa, mä näen siinä yllätyksen, laitan risti, että menee jatkoajalle. Kärpäthän on todella suuri suosikki huonosta alusta huolimatta, mutta silti niin kuin ovat kotihallissaan selviä suosikkeja, mutta en ole niin kuin vakuuttunut siitä Kärppien toiminnasta. Mä heitän siihen ristin ja jatkoajalla Kärpille. Pelikaan Sport risti. Pelikaans on totta kai suosikki, mutta jotenkin mä näen tässä kans semmoisen yllätysmahdollisuuden. Heitän siihen ristin. Ja TPSS, selvä 1. Siinä ei yllätyksiä varmaankaan tule. TPS voittaa selvästi jopa 3-0-4-1 semmoisin lukemin. Jotain tuommoista veikkaisin siihen. Jes, tämmöistä asiaa tällä kertaa.
tulen sitten palaamaan jossain kohtaa, kun saan tehtyä, niin totta kai pelipäivävlogia sun muuta semmoista hauskaa katselmusta. Toivottavasti on kova tunnelma Nokia-areenalla, myös meillä vierasvaneilla, että katsotaan sitten, mitä sieltä sitten tulee, millaista sisältöä, mutta tykkää videosta, tilaa kanava ja niin edespäin, niin. Ja tietysti kello päälle myöskin, niin näet sitten aina ensimmäisenä, kun uutta videota pukkaa. Nyt minä lähden valmistautumaan peliin, kello on nyt suurin piirtein tässä 15, tai no hetken aikaa on vielä työmaalla, mutta kohta lähden kotiopäin. Se on moi!